niin, meidän pieni Arakon lähtee uuteen kotiin. Kyllä tulee itku silmään, kun hänet haetaan. Mutta hänelle tulee olemaan siellä hyvä koti. Niin, sieltä se Arakon tulee. Niin, hänelle on annettu jo uusi nimikin. No niin, tulepas tänne kultani. Tule. Niin, siellä tuoksuu ruoka. Ruoka on aina hyvä. Just näin. Okei. Aina lähtee uuteen kotiin. Nyt viimeinen peli täällä. Vanhassa kodissa. Hup. Hirveä vauhti päällä, mutta kohta päästään autoon ja lähdetään uuteen kotiin. No nyt lähtee meidän pikku Arttukin sit kohta uuteen kotiin. Me toivotetaan hänelle kaikkea hyvää. Me rakastetaan sinulta yli kaiken. Ja sinulle tulee uudet seikkailut ja uudet omistajat. Arttu! Arttu! Siellä se tutkii kaikkea. No niin. Tää maailma on niin jännää meille. Arvikin uuteen kotiin. Tässä tää meidän pieni poika on. Me toivotetaan hänelle kaikkea hyvää. Ja paljon rakkautta uudessa kodissa. Se meidän pieni Aino Sannan kanssa. Aino lähtee kanssa tänään uuteen kotiin. Me toivotaan hänelle kaikkea hyvää ja paljon rakkautta uudessa kodissa. Niin, sanot siellä tädilles hei. Oi! Siellä meidän pieni tyttö. Hän lähtee nyt hirveällä vauhilla tuolta. Noniin, hän lähtee tänään myös toiseen kotiin. Hei Anja. Ja paljon rakkautta uudessa kodissa.